Hello! Ja tervetuloa uuden videon pariin! Jee! Tänään täällä... Tänään täällä on Soikku. Niin tänään täällä on kanssani Soikku. Moi kaikki! Ja mennään nyt heti aiheeseen, tai tiedetään heti, tässä meni varmaan tunni. Tänään haasteena on tällainen haaste, jonka pongasin Joey Graceffan kanavalta. Mä en oo siis katsonut sitä videoa kokonaan, mä vaan katsoin sen silleen, että mä tajuaisin, että mikä siinä on se idea. Ja niillä oli siinä varpeja. Mä kävin täällä niin kuin kaupassa ennen tätä videon kuvaamista. Mä ostin varpeja. Ja näiden lisäksi mulla oli kassalla mukana tällaiset pihdit. Ja se myi vähän kattavaa silleen niinku... Se myi brutaalia. Mitä olet tekemässä? Tarkoituksenahan on nyt sitten niinku leikkoa nää barbit auki ja katsoa, että miltä nää niinku oikeesti näyttää sisältä. Koska siis mä oon ainakin miettinyt, että onks nää onttoja vai onks nää semmoset niinku täys... Niin, mä muuten tiiä. ...materiaalia. Sitten me kootaan niistä ne suuret versiot lopuksi. Jee! Yeah. Tulee jotenkin täällä lapsuus vielä ja joku joulu, kun avaa et silleen lupaketteja. Niin tulee. Mulla tulee kyllä vaan se, että mä oon mun siskon kanssa sen lahjapaketteja. Mun lahjat ei vielä näkynyt tältä. Valitettavasti. Mä muistan, että mä en siis oikein digannut barbeista juurikaan. Että mä siis leikin prätkähiirillä ja sellaisilla sen tyylisillä leluilla. Siis oh my god! Tää meni jo nyt niin. Mitä sä teit? Tää kääntyi! Siinä muutenkin se vaan nyt mieli on reviittää. Mut se varmaan me saadaan nyt ees rikki millään, kun... Koska ne on aika suuri. Leikkaa tällaista pientä kuminauhaa. Okei, pitäis mun aloittaa? Pitäis. Täällä on siis pikkuhousut jalassa. Oliks ennen marpeja? Siis ei ollu. Niillä oli vaan semmonen, että se oli vaan semmonen tasainen. Niin, täällä on Barbie pikkuhousut. Onkohan tän rintsikat? Ei oo sentään. Kohta nähdään, että mitä sieltä Kenin housuista löytyy. Mä en tiedä, miksi jotenkin tuntuu irtaan. Niin tuntuu, ja varsinkin se, että me kohta rikotaan. No semmoista jopa tähän riisuminen tuntuu jotenkin perversiltä. Tuo on ihan normaali, Janne. Välillä voi riisuutua. Voinko mä aloittaa tän tuhoamisen? Anna mennä. On jotenkin ihan sika outoa, että mä teen näin. Tää tuntuu niin väärältä. Tadaa! Ja siinä lukee näin kenne. Niin, tälläkin on Barbie. Aa. En mä tiedä, oot sä ihan ei. Mikä tää on? Onks tää niinku ihan ontto? Tää on ihan niinku ontto. Mm. Ehkä mä yritän niinku spagaatin kautta jalat. Alkkareiden sisällä ole mitään. Mitä sä odotit? No mitä nyt alkkareiden sisällä edessä? On! Oh my god. Sillä niinku repespaino. Siis tuolta se näytti semmosen synnyttiläisen lapsi. Onko toi se lapsi? En mä tiiä. Kato, nyt lähti jalat irti. Mut ootko sä nähnyt Toy Storyn, kun siinä on niitä leluja, mitä on kasattu uudestaan? Sä oon nähnyt toista. No siis varmaan joku yhden, mutta en mä niinku muista. Siinä on sellainen poika, joka kasaa näitä uudestaan. Ja päättää käsi potkiin. Mä haluan mun silmää tyyli. Jalanko menis jokin lääkäri silleen, että mulla on kenis käsi silmä. Se ei oo onto. Mitä? Se on ihan tällaista kovaa. Se on niinku täys muovia. Pettynyt tähän anatomiaan. Niinku tää tuntuu jotenkin väärältä. Niinku tää niinku sattuu, kun mä katson näistä. Joo, kun tää ei niinku sattuisi. Mä avaan tän jo hei. Tästä vois tulla sellainen, että sä harrastuspiiri, että tuhotaan barbeja tai leluja yleensä. Mutta oikeastaan silleen tää aloittista. Siis mulla oikeesti pelottaa, että lentää kohti joku silmää tai päähän. Kertoo mulle, mitkä nää on? Mikä kastelukannu sillä roikkuu hiuksissa? Sillä on toinen myös. Mikä on tää? Miten ne on?
Ja kato! Täältä ei saisi kaikki vaatteita. Miksei? Asiat outoa. Niin onkin. Mut täältä lähtee nyt pää. Siis saakos paistanut aivan uusia puolia? Täällä ei ilttori. Ui, kato. Tällaista mä odotin jotenkin. Et siis joo, tollasia oli varmaan ennen. Niin. Nyt on niinku... Tällaisia. Tällaisia, siis, joo. Mikä tää on? Siis tää on niin väärää. Tää on niin väärin. Janne, voitko kertoa ensinnäkin, miksi täällä on ihan hiukset? Ja toisekseen, mikä tää leikkaus on? Niinku, mikä tää pointti on? Missä neiti ole käynyt kampaajalla? Siis kato, sä oot niin monta vuotta blondannut sen tukkaa. Sä oot suoristanut tältä puolella, sä oot niin katkennut. Älä, et sä vaan niinku katkennut. Koska siis nää ei oo hienot. Mun näin käy, kun tiiäks kotiväreillä blondaa. Nyt lähtee neitä takaisin jalan. Nää on kyllä oudoimmat barbit ikinä. Niin on. Mä niinku kaipaan vanhoja hyviä aikoja. Okei, ehkä me pitäis alkaa katsomaan näitä. Pitäisikö meidän vähän niinku liimailla? Kammottava. Se loppuu näin nopeeta. Käkkiä näin kuin kuivu. Apua. Hei, tää sopii tähän ihan sika hyvin, kato. Siikaa. Wow, niin sopii. Siis tosta tulee mieleen ihan se joku semmonen joku heavy artisti, en tiedä kuka. Mennä tosta tulee vielä vähän Herkules. Toimiiks se? Vastaus on tää. Oh my god. Mitä? Koirataan niin rakkautta. En kestä. Sitten se suu haisee tuolle pennulle. Eli paskalle, kuselle. Barbie jalka on pitempi kuin lakiin. Menet sen nukkumaan, vauva. Menet niin. Mitäli kuka voi nuolee varmasti. Janne käyhän sinne. Se on Valtteri siellä pöydällä. Älä välitä. Sillä on vähän tommosia taimuksia, ei ole varpaita. Oikeesti erikoisin video, mitä on ikinä ollut. Vaikka sun kaikki haasteet on tosi erikoiset. Mä pistin tän jalan. Se jalka ottaa väärää suuntaan. Ei, nyt voi edes käydä. Ei se haittaa, kun eikö tää pointti nyt ollut sen, että tulee outoja. Ne voi olla vähän niinku sen kädet. Nyt toi näyttää niin friikilta. Siis varmaan tämän jälkeen mennäänkin päivystykseen. Mä tahdon liimata! Mietin, että tuntuuks niinku joulupukin tontista täältä. Ämpää niinku tästä. Siis tosta tulee niin hienoa! Niin. Se on niin taitava. Se... Siis mä oon harjoitellut tätä koko elämäni. Hauska tavata. Kiva tavata. Siis mikä toi on? Siis kelaa, siis tää kävelee silleen, että jos on vaan tää yksi käsi täällä. Ja se liikkuu tietysti tälleen, vaan sen sormet liikkuu. Se on vaan tällainen päivä liikkuu se. Apa. Tää menee silleen jotenkin. Mutta sä peitit kaiken kauneuden. Mä nyt määritin nää sukupuolen. Koska noin barbeilla ei niinku ollut sitä. Mä tein sen. Mut kaikista hirveintä tästä on se, että tää tulee perseessä. Niin musta tuntuu, että tää on valmis. Musta tuntuu, että nää kaikki on valmiita. Meillä jää niinku ylimääräiseksi vähän potiin se hoitaa. Mut siis tässä on niinku tällainen perhe. Joo, tää muistuttaa liikaa mua omasta perheestä. Ei tarvii enää ihmetellä, miksi musta tuli tällainen. Tää on niinku tällainen leveä lantio, koska se voi ottaa hieno instakuvia silleen. Koska kaikki, joilla on leveä lantio oikeesti, on Instagramissa suosittui. Ja sit, no koska barbeilla ei ollut niinku mitään haareen välissä, niin mä ajattelin, että jotta ne vois lisääntyä, mä en tiedä ikinä miten tää on niinku tapahtunut maailmaan, neitsyt marjasta. Sit tää on niinku tällainen harja. Sit se voi olla silleen, ai pikku tyttäri. Siis on mitään häiriintyneempää. On mitään häiriintyneempää. Tää on niinku mun lappilaisuus kulkee aina mun mukana. Niin mä tein sitä lähteä tämmöset sarvet, koska poro. Siis toi on aivan niinku loistava. Mut voidaan siirtyä seuraavaksi tähän. Tää voi olla niinku sun äiti. Tai näyttää mun äidiltä. Pointtina oli se, että kun sulla oli toi, että on leveä lantio, niin tää on sit enemmän tällainen kapea lantio. Ajaa! Tää ei sit oo hirveän suosittu. Tuolla Instagramissa, mutta tällä on sit pakarat, et esimerkiksi sulle ei oo pakaroita,
Ja toisaalta pakaratkin on sellainen niin kuin hyvän Insta-feimin tunnus. Totta, totta. Sitten niin kuin, että elämä olisi mahdollisimman vaikeaa, niin kädet on eri pituiset ja jalka kädessä. Ja tässä olen minä kaikessa yksinkertaisessa kauneudessa. Mä oon jumalatar. Mutta voitteko niinku äänestää, mikä näistä on niinku innovatiivisin? Hiilottele sen päältä, tee tälleen. Oh my god! Että tää oli tässä. Tässä on sellainen muistoksi käsi. Ai joo, ihana, kiitos. Siis tän mä oikeesti haluun. No sä saat nää, kun on sun kokous on noin pieni. Eikö just sopiu mulle? Tää oli jotenkin niinku häiriintynein video, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ja vähän tälleen väsynyt myös. Joo, aika. Yhdessä. Eniten mä olin päättää silleen, että jotenkin tää oli jopa niinku nautinnollista. Totta. Mut tiiätsä, mun on pakko ottaa tästä kädestä pidempi versio itselläni mukaan. Koska tätä voi käyttää niin pätevämmin. Käyttelytilanteissa esimerkiksi. Tässä oli tämä video ja toivottavasti tykkäsitte. Ja pistäkää pelut pystyyn, jos tykkäsitte. Ja muistakaa tilata mun kanava. Muistakaa katsoa myös toinen video, mikä me kuvattiin Soikun kanavalle. Mutta se ei ole siellä vielä, vaan se tulee myöhemmin. Joten kannattaa käydä tilaamassa Soikun kanava, ettei ette missaa sitä. Me jäädään liimailemaan tänne. Tässä tulee meillä sellainen joulukalenteri. Tiedätkö, että sä katsonut joulukalenteri askartelujuttuja? Joo. Mä en nyt ollut kauhean joulusia, mutta niin. Hei, mulla tulee joulukalenteri, niin sä varmaan tuut sit sinne. Joo. Voi olla semmosia jouluvarpeisia ensi kerralla. Totta, totta. Niin, tehdään sit semmoset niinku varpien joulu. Joo. Joo, jatko-osa. Kertokaa kommenteihin, jos haluatte jatko-osan, niin semmoinen varmasti tulee. Nyt, Ken. Harjaperse. Kiittää! Sä kuulostaa oikeesti oikeeta sukunimeltä. Ken Harjaperse. Kiittää! Ja mä en tiedä, miten tää virkoittaa. Hei hei! Moi moi!